Ja oikealta valkoisissa housuissa, punaisissa hanskoissa Niko Puhakka ja pitkät mustat housut puolestaan on Luis Azeredolla, joka ottelee sinisissä hanskoissa. Vahvoja lyöntejä Luis Azeredolta, todella vahvasti lähtee Azeredo liikenteeseen. Sitten vahvojen lyöntien päätteeksi yllättäen hän lähtee yhden jalan alasvientiä, jonka perään Puhakka hakee selkää. Hyvin mustan vyön Brassijutsuka Azeredo tilanteen kuitenkin pelaa ja pääsee sivukontrolliin. Oli hyvä lyömistä pystyssä ja aika jännä tilanne, miten tässä päädyttiin alas. Ja oli lähellä, ettei Niko päässyt selkään, mutta ei kyllä Brassi antanut siihen mitään saumatta. Pomputti Nikon siitä alas. Todella taitavaa kamppailua ja nytten kehätuomari Sinkkonen siirsi kehäköysien alta ottelijat keskelle kehää. Ja nyt siis pinon päällimmäisenä vahvasti sivukontrollissa taitava brasilialainen Luis Azeredo. Brasilialaisellahan on tuommoiset hauskat pitkät housut. Niillä on varmaan ihan mukava painia tuommoisella konveisella teippahan kattuu niin paljon palohaavoja. Aivan totta, eli tämä trikoo suojaa myös polvia, eli jos lähtee suuttailemaan alasvientejä, niin omat polvet säilyy sitten ehjämpänä. Tässä Puhakka lähtee nousemaan ylös ja sieltä päätyykö Mountin alimmaiseksi? Kyllä. Vahvasti pelaa tilanteen Luis Azeredo, joka päätyy pinon päällimmäisenä nyt Mountissa, istuu Puhakan päällä. Ja siellä on nyt Puhakan oikea käsi paastin alkissa. Tuossa on vaikea lähteä puolustamaan. Puhakka selkeästi odottelee, lukee tilannetta, mihin tässä päädytään, milloin tulee aukko, mistä pääsee hakemaan. Hakee sitten livausta pois ja Azeredohan koittaa selkeästi rakentaa tuosta lopetusta, mutta ei siinä onnistunut. Ja kuitenkin edelleen, vaikka Puhakka tuon tilanteen nyt sai ikään kuin neutralisoitua, niin kyllä tässä erittäin suomalaista ikävässä tilanteessa ollaan, kun vastustaja istuu Mountissa päällä. Joo, ja erä on kyllä vielä paljon jäljellä, että se on raskas homma puolustus. Hyvin pääsi Puhakka ylös sieltä ja vahvoilla lyönnillä saman tien rummuttaa brasilialaista vastustajansa. Todella mainiosti räjähti Puhakka tontista ylös. Juuri tuollaanhan se pitää ylös tulla, että ei yhtään viestitetä. Ja nyt Niko lähtee vahvasti lyömään. Olisi ehkä pitänyt vähän pidempää etäisyyttä, niin ei olisi päätynyt tähän painitilanteeseen ja riskeerannut tuota mattoon joutumista. Kyllä mä näkisin, että Niko on vahvemmilla pystyssä. Todella vahvasti Puhakka löi ja nyt ollaan taas tässä kuristustilanteessa. Tästä Puhakka lähti hakemaan kuristusta, mutta ei siinä aivan onnistunut ja taas ollaan matossa ja suomalainen alimmaisena. Tilanteet vaihtelee hyvin, erittäin vauhdikas kamppailu. On hyvää ottelua, että on ollut pystyssä tosi hyvää, vaikka sitä niin paljon on ollutkaan, mutta kyllä matossa molemmat on näyttänyt hyvää puolustusta ja hyvää hyökkäystä. Tosiaan tilanteet vaihtelee, että äijää vaihtuu ylhäältä alle ja toisinpäin. Tätä on tosi kiva kyllä katsoa. Ja taas rakennetaan tilannetta sivu hallinnassa. Päällimmäisenä Brasilian Luis Azeredo ja Suomen ja Espoon Niko Puhakka puolustaa selältään. Ja nyt lähtee Puhakka kääntymään kyljelleen ja selkeästi kun lähtee nousee ylös, mutta hyvin Azeredo passasi tilanteen ja nyt on Puhakan käsi paasti nalkissa tuolla Azeredon jalkojen välissä ja tästä pitäisi päästä pois, ettei pääse Azeredo jalalla sitomaan tuota Puhakan kättä. Siinä on puolustaminen vaikeaa, että siinä pääsee äkkiä vastustaja takoo kyynärpäätä, jos tohon jää krusifiksiin. Nyt on kyllä äijät hyvässä nipussa, että yrittääkö Niko alhaalta vähän polveekin? Ja nyt nosti Azeredo polven mahan päälle ja siitä taas Mounttiin. On vaikea paikka puolustaa Nikolla, kun ollaan tuolla kehäkulmaa vasten, niin siinä on vaikea lähteä kääntyä. Hyvin passivoi Puhakka kuitenkin alta tilannetta, että vastustaja ei pääse hyödyntämään vahvaa positiota. Tämä on vähän tämmöistä asemasotaa, että siinä molemmat hakee niinku siirto, että ei mitään sähläämistä ollenkaan, vaan ihan iisisti katsella, että mihin lähdetään liikkeelle. Niin molemmat puolet kyllä on ihan... Ja näin siirryttiin taas kehäköysien alta keskelle kehää ja jatketaan samasta positiosta, eli päällimmäisenä niin sanotussa Mount positiossa Brasilian Luis Azeredo ja pohjalta puolustaa Suomen Espoon Niko Puhakka. Ja nyt on Azeredo selässä, vahvaa puolustusta. Nyt tässä Niko vaan päästä kääntää tästä itsensä kardiin. Ja tässä pitää nyt ainakin keskittyä puolustamiseen. Azeredo on juuri viimeisimmän voittonsa napannut kuristuksella selästä, eli sen hän ainakin osaa. Ja Puhakkahan on hävinnyt edellistä brasilialaista vastaan nimenomaan kuristuksella selästä, kun kaveri pääsi taakse. Ja
Nyt hakee vastustaja sivukuristusta. Erittäin vahvasti pääsi Azeredo sivupositioon ja lähtee sieltä yrittää sivukuristusta. Puhakkaa pidon alimmaisena ja tässä on nyt espoolaisen hapensaati varmasti tiukilla. Nyt pitäisi Niko vaan sinnitellä. Erää ei ole paljonkaan enää jäljellä. Ja tässä taistellaan nyt, loppuuko Puhakalta happi vai loppuuko aika. Aika loppui Azeredolta kesken kuristuksen ja näin Niko Puhakka selvisi tästä ensimmäisen erän todella vaarallisesta tilanteesta säikähdykseltä. 3 kertaa 5 minuuttia. Erä 2 käynnistyi. Valkoisissa housuissa Niko Puhakka, mustissa housuissa Luis Azeredo. Oli ensimmäinen erä kyllä sellaista näytöstä molemmin puolin ja loppujen lopuksi Puhakka joutui aika pahaan pinteeseen, mutta onneksi oikeastaan kello sitten pelasti Nikon pahasta kuristuspinteestä ja nyt lähdetään uudelleen rakentamaan ja kyllä mä veikkaan, että Niko yrittää pitää homman pystyssä. Todella vaarallisesti toimi brasilialaisen jiu-jitsu ekassa erässä, mutta onhan hänellä erittäin hyvät meritit myös pystyottelusta, eli vaarallinen joka osa-alueella. No eihän tämän tason ammattilaiset huonoja oikein missään voi ollakaan, että se nyt on selvää, että... Vahvoja osumia Puhakalta! Siinä Puhakka osui muutaman kovan lyönnin ja lähti sitten hakemaan ottelun päätöstä potkulla, jonka jälkitilanteesta brasilialainen vei ottelun jälleen tonttiin. Harmillinen päätös hyvään hyökkäykseen, että Nikolla oli siinä hyvä tilanne menossa ja nyt päädyttiin sitten kuitenkin taas ehkä brasilialaista vastaan huonompaan paikkaan, eli alle mattoon. Kyllä joo, ja etenkin jos kaveri on päässyt edellisessä erässäkin mounttiin, niin todistanut sen positiohallintansa, niin tätä tilannetta olisi pitänyt välttää viimeiseen saakka. Ja vielä tämä eka erän loputus, kun kaveri pääsi selkään puikkaamaan, niin vaarallista. Ja tässä taas Luis Azeredo lähtee rakentamaan omaa peliään. Puhakan pitäisi odottaa tässä, että tulee pienikin aukko, niin räjähtää pois sieltä. Ja siinä taas Azeredo todella hyvin pitää positiota, ei päästä Nikoa pois tuolta pinon alta. Ja Azeredo koittaa taas päästä vielä vahvempaa positioon tuohon päälle. Ensimmäisessä erässä Niko pääsi kyllä yhden kerran yllättää sieltä alta räjäyttämällä itsensä nimenomaan ylös, mutta nyt toistamiseen se ei ole onnistunut, että Azeredo on kyllä tarkkana Puhakan ylösnousujen kanssa, että niitä ei brasilialainen enää halua varmaankaan nähdä tai ainakaan päästä tapahtumaan. Selkeästi on brasilialainen lähtenyt pelaamaan tiukempaa kontrollipeliä matossa sen Puhakan räväkän alta poistulon jälkeen. Ja tiukasti lähtee taas brasilialainen rakentamaan. Mielikö taas kenties sinne sivukuristusyritykseen, mikä ei ekassa erässä kesken. Ja nyt hakee polvea päälle ja siitä taas hakee mounttia. Mutta hyvin pelaa Gardi Espoon kehäden Niko Puhakalla. Tiukkaa positiotaistoa. Position hallinta, position pitäminen on erittäin tärkeässä roolissa mattokamppailussa. Ja näin kehätuomari katsoo, että ottelussa ei ole tarpeeksi actionia tässä kohtaa. Nostaa ottella pystyyn. Jatketaan suorita jaloin uudestaan. Hyvin Puhakka äsken pystyssä pärjäsi niin kauan kuin muisti olla potkimatta. Lyöntitilanteet ovat Nikolla menneet tässä ottelussa hyvin. Hyvä takimainen käsi tuli Azeredolta Puhakan suojauksen välistä ja vahvoilla lyönnillä taas Puhakka ajaa klintsiin. Ja taas vahvaa hyökkäystä espoolaiselta. Hyvin piti nyt etäisyyden tällä kertaa, ettei ajauduttu mattoon. Joo, Nikolla vähän on tuosta ahneutta, että se tulee tuohon liian lähelle. Ja polvea hakee vahvasti Puhakka, mutta siitä taas Azeredo pääsee klintsiin kiinni. Ja brasilialaisella on nyt hyvin underhookit, eli kädet tuolla suomalaisen kainaloissa, jolla hän pystyy sitten lähteä hakemaan alasvientiä paremmin, ehkä taittoa tuolta. Niin ja sieltä se tulikin Kampin avustuksella ja taas on suomalainen selällään. Olisi Nikon kyllä pitänyt vaan välttää tuo lähelle joutumista, olisi vaan lyönyt pelkästään, mutta kyllä se polvi tietenkin hyvä asia on, jos sillä saa lopetettua, mutta
Mutta etenkin jos kaveri koittaa jaloista lähteä sitten viemään alas, niin siinä voi osua vastapallonkin ja saada ratkaistu ottelu, mutta Aseredo on pääsääntöisesti klintsistä hakenut näitä alasvientejä. Hyvin on niissä onnistunut tosi. Taas mennään tätä mattosakkia, että vaihdetaan siirrosta, että vaikka ei lyöntejä vaiheta, niin kyllä tässä niinku osaamisesta mitellään. Nimenomaan positiohallinnosta on kyse ja siinä hyvin Puhakka pääsi taas puolustamaan, vastustaja ei päässyt lyömään päältä. Ja nyt on taas Brasilian kaveri selässä. Tää on vaarallinen tilanne. Tästä pitäisi melkein koittaa kääntyä itse selälleen, että kaveri ei pääse tonne kuristamaan. Ja nyt ollaan aika mielenkiintoisesti kehäköisen ulkopuolella. Tästä pitäisi jo kehäkoverin laittaa, niin kuin hän nyt kovasti yrittääkin, mutta Aseredo ei hirveän nopeasti näihin tilanteisiin reagoi. Siellä taisi olla brasilialaisella jalkakin kehäköyden ympäri, että ja näin jatkuu ottelu pystystä. Aivan toisen erän viime hetket koetuksella. Pystystä. Ja näin lähtee ottelun kolmas ja viimeinen erä. 3 kertaa 5 minuuttia kansainvälistä huipputason vapaaottelua, jossa nyt pinon päällimmäisenä valkohousuinen Niko Puhakka punaisissa hanskoissaan ja mustat housut, siniset hanskat selkämaata vasten Brasilian Luis Azeredo. 2 ensimmäistä erää ovat menneet hienokseltaan brasilialaisen hallinnassa. Hänellä oli ensimmäisen erän lopulla hyvä kuristusyritys. Ja muutenkin matto-ottelussa hän on ollut pääsääntöisesti niskan päällä. Tässä nyt vaihteeksi suomalainen pinon päällimmäisenä. Joo, tää oli hyvin Nikolta tilanne pelattu loppuun, että huomattiin, että Brasilia lähti vähän huonon asentoon ja siitä vasta käännettiin ukkoon mattoon ja tällä kertaa tosiaan jätiin hyvään asentoon itse tuohon päälle, että ei päässyt Brassi pyöräyttämään Nikoa selälleen. Ja tästä Puhakka lähtee leipomaan lyöntejä. Ja tietenkin jos siihen lyönteihin haluaisi enemmän voimaa, niin pitäisi saada pikkasen selkää ylemmäs ja sieltä korkealta ja kovaa tiputtautua vahvoilla lyönneillä. Ja sieltä tuli just pikkasen yläkroppaa nostamalla ja vasemman käden lyönti. Azeredo kuitenkin hyvin pelasi ton tilanteen. Aktiivisesti pelaa jalolla ja nyt hakee käsilukkoa. Azeredo suoraan käsilukkoa. Onnistuuko siinä? Puhakka puolustaa. Toisella kädellä pitää kättä hallussaan ja koittaa pitää tämän käden, jota vastustaja yrittää ojentaa, niin mahdollisimman lähellä omaa kroppaa ja onnistuu siinä hyvin. Azeredo joutui luovuttamaan tuon luovutusyrityksen Puhakan vahvan puolustuksen johdosta. Kyllä brasilialainen osoittaa kuitenkin vaaran merkkejä myös altapäin, että se oli paha paikka. Niko teki ehkä ihan oikein päästä brasilialaisen ylös. Nimenomaan. Ja näin ottelu jatkuu pystyssä. Yrittääkö Puhakka taas vahvoilla lyönnillä ratkaisua ja sieltä hyökkää brasilialainen etumaisen käden suoralla. Nikon kautteri meni pikkasen pään ohi. Ja hyvin osui nyt upparilla valkohousun suomalainen ja taas mennään klintsiin. Etäisyyden hallinta pikkasen voisi olla tehokkaampaa Puhakalla. Hyvä kyynärpäälyönti, todella vahva kyynärpäälyönti takimmaisella kädellä Puhakalta. Vahvasti potki Azeredon vastaan. Nyt pitäisi vaan Puhakan, kun on pisteessä tappiolla, niin painostaa enemmän, hakea sitä tyrmäystä. Ja nimenomaan näillä lyönneillä, että kun on osoitettu jo, että Nikolla on, niin tämä pysty on vahvempaa, niin sopivalta etäisyydeltä lyöntejä ja sitten totta kai niitä kyynärpäitä voi sinne viljellä perään, mutta ei ajautu siihen lähiotteluun, missä Brassi pääsee sitten hyvä painamaan. lyönti Puhakalta, etumainen takimainen. Näitä pitäisi vaan suomalainen saada lisää viedäkseen ottelun nimiinsä. Nyt Puhakka pitää ehkä vaarallisen matalaa tempoa, antaa vastustajallekin tilaa. Pitäisi pikkasen enemmän ahdistella noilla pitkillä suorilla ja pysyä näistä lähitilanteista erossa. Hakea sieltä pitkillä lyönneillä ratkaisuja ja välttää klintsiä, mistä kaveri yrittää taas mattoa. Yleisö kannustaa raivokkaasti. Ottelu kolmas erä lähestyy loppuun. Suomalaisella loppukirin paikka viedäkseen ottelun niminsä. Ja sieltä tuli Superman Punch. Kuritipalaisittain. Ei aivan osunut ja siellä Puhakka hakee ratkaisua omilla lyönneillään. Ja vahva oikea Nikolta. Ja kääntölyönti ja kääntöpotkua tulee sieltä Brasiliasta. Hyvä lyönti vastaan vasemmalla kädellä Niko Puhakalta.
rohkeasti brasilialainen ottaa ja sieltä sai sitten kaivettua alasveni, mutta mihin se sitten siitä päätyykään, että nyt pitäisi Puokan vaan lähteä tässä aktiivisesti hakemaan sitä omaa lopetusta selältään. Nyt on vastustaja halfguardissa ja jo sivulla. Tästä on vaikea itse lähteä alimmaisen lopettaa. Nyt pitäisi vaan hakea, kääntyä enemmän vasemmalle kyljelle, hakea sitä guardia uudestaan ja sitä kautta lähteä rakentamaan omaa peliä. Ja tästä Puokka lähtee pyörähtää ylöspäin, mutta hyvin Azeredo löytää taas selän. Onnistuuko Puokka puolustamaan ja kääntymään guardiin. Ja nyt Puokalla on 2-1, eli kahdella kädellä puolustaa yhtä kättä vastaan, jotta kaveri ei pääse kuristaa tuolta selästä. Nyt pitäisi vaan Puokan, ettei jaloilla se aukko tuolta purkaa vastustajan jalat ja lähteä siitä kääntyy itse pinon päällimmäiseksi. vaikea tästä. Ja näin gongi soi, ottelun kolmas ja viimeinen erä on päättynyt. Ja näin ollaan saatu ottelijat tuomion julistusta varten keskelle virallista tuomion julistusta varten. The winner unanimously is Luis Azeredo. Ja ottelun voittaja kaikin tuomariäänin Brasiliasta Luis Azeredo.